Kiitos kaikki, mä oon Pakpa ja jatkuis vähän My Little Blacksmith Shop, mä sanon My Little Pony. Kun mä oon kommentissa lukenut niin paljon My Little Pony juttu, mä sen sanoo nyt oikeesti Little Pony, mut se on Little Blacksmith Shop. Ja tähän peliin on tullut päivitys. Meitsillä on jalat ja kädet, kius on näköiset. Oma tavallaan tästä, kun katsotaan kuvakulmaa näin päin, niin näyttää siltä, että mulla olisi herra puupää vartaa, että mä olisin hermaa herra puupää, mutta... metsin nimi on viety pois. Pakma Shop! Mitä tästä saa? Onks ne jotain värejä? Ei, mä en tiedä mitä noi on. Mut siinä on metsin kauppa, se ei näytä niin hyvältä kuin se oli silloin, mutta... Tämä on kiinni ja nyt näkyy selvästi mikä on mitäkin. Nice. Thank you game. Ei, mulla on viety inventori täältä pois. Tämä päivitys. Täällä ei ole varmaan mitään muuta uutta. Ei, Timo on paikallaan, mutta täällä on jotain uutta. Tässä onkin tämmönen kartta. Ei mitään hajua, toi varmaan meinaa noita pituuksia tai jotain muuta yhtä outoa veikkaisisin. Entäs täällä, onks täällä jotain? Ahaa, tämä enemmän, tosiaankin enemmän. Täällä on vaikka muille jakaa titanium. Ihanaa, täällä näkyy nää polearmit. Mä en tiedä, koska mä en ole tarkistanut asiaa, näkyykö näitä, mutta nää tais pystyy ostamaan viime päivityksessäkin, mutta... immeiset, meitsi avaa tämän shopin, vielä kun on aikaa. Ja sitten ennen kuka tulee, niin... irti! Mä olin sillä... siellä tuli joku! Hello! One hand sword. Mä olisin voinut ehkä aloittaa. Mä olisin niinku ehkä voinut aloittaa tän niinku, että mä olisin laittanut ne jo valmiiksi tänne, mutta... hetki pieni metsi ne on valmiita nyt. Tää on jotenkin paljon tilavamman oloinen tää peli nyt, mä en tiedä. Tai sitten mä vaan kuvitteen. Hopsaa. Äsken ei kuulu sitä ääntä, mutta tuo semmonen olo, että tekeekö tää mitään, mutta kyllä tää ilmeisesti tekee nyt. Noin, eikö tää olikin yksikätinen? Joo, tää on kai yksikätinen. Eli siihen tarvitsee tuota. Flup. Tää menee kivasti. Siinä oli hyvä. Oi, se otti sen! Olkaa hyvä! Mulla tulee niinku suu ja mikki tielle, kun mä tätä tehdään, olkaa hyvät. Okei, valkos meitä... hei! Jäpä! Varastitko sä mun aseen just? Aha, tuolta oli joku tyyris lyllärä. Mihin mun manit meni? Se jäpä! Okei, sieltä tulee jäpä. Todella pahan näköinen jäpä. Mut, mitä ihmettä? Se meni eikä antanut mulle rahaa yhtään. What? Kyllä munkin pitää saa palkkaa elääkseni. One hand sword now. Okei, mulla ei ole näitä juttuja yhtään osta. Boksi! Mitenkäs tämä toimii? Delivery! Nää toi nykyään bokseina. Mitenkä tämä Open Sesame? Onks nää kultasia? Se teitti saa kultaa sen. Miltä tuntuu? Eka asia, kun saa kultasen kahvan. Mä oon vissiin päässyt aika ylös tässä sepän työssä, kun metsi pystyy tekemään kultasia kahva miekkoja täällä asiakkaille. Tosin tässä on nyt se ongelma, että mä en tainu... Mene siihen. Eiks mä voi oikeesti yhdistää lattialla tavaroita? Come on. Kaikki voi yhdistää lattialla. Se on valmis. Ollas hyvä. Thank you. Missä mun rahat on? What? Mihin mun rahat menee? Meneekö sitten pöydän taakse tänne ulos? Kuulosti joku mä olisin saanut siltä rahaa, mutta mä en halua uskoa, että mä sain sitä rahaa, koska... One hand sword was... Tämä oli valmis. Yksikkätisiä aseita tahtoo tämä Lady Abessal. Tämä on vaikea työtä olla seppä. Hetkonen. Tämä on erittäin vaikea itse asiassa. Mulla ei ole taskaan niitä... Noin ja sitten tuo tuolta, mitä mä noilla laatikoilla teen. Hoplaa!
Ei! Se on miekka kivessä, se on miekka pöydässä! Oh no! Miekka pöydässä ei ole juttu, se on miekka kivessä! Hetki pieni. Okei, tämä näyttää huolestuttavalta. Tehänpä sieltä kahva ja sä voit hakea sen tästä ja oho, mä sain sen irti! Ole hyvä! 100 kolikkoa! Minne ne rahat menee? Had to pick up that dagger. Sinä et oikein tilannut mitään daggeria, mutta... Ja miten vaan, me itse tekee sulle daggerin. Hetki pieni, koittakaa malttaa. Minulla on vielä näitä... Oh-oh, mulla ei ole niitä varsia enää yhtään. Odota hetki. Mulla ei ole rahaa enää. Oh no! Käykö sulle tällainen siihen daggeri? Sulla on vähän tämmönen majesteettisempi daggeri, olkaa hyvä. Come on, se on daggeri, ota se. Take it. Se on vähän isompi, mut haittaakse. No okei, älä sitten ota, jos pitää olla noin tylsä. Sen mä tiedän, mä haluan tän irti tästä. Oh no, ei taas näitä. Mitä tää rikotaan tästä? Ei, tätä ei rikota näin. Tämä päivä meni muuten hyvin, mutta sitten alkoi menemään mynkään. Noin, sieltä tulee isoo terää. Tästä tulee taideteos, koska mä en tiedä mitä tästä tulee loppujen lopuksi, kun mä saan tämän yhdistettyä tämän. Jos mä näin oikein, niin se kopperi on tän, tai se pikkuterä on ton sisällä. Kattokaa, se on siellä sisällä! Oh my god! Oh my god! Ne ei varmaankaan hyväksy tätä, irrottautukaa! Siinä on niinku iso miekka, ja sitten kun se iso miekka terä menee rikki, niin siellä on semmonen dakkeri silleen miekka, se ei olekaan rikki vielä, vaan siellä on sellainen yllätys sisällä. Joo, mä en kyllä tiedä tota mani tilannetta, koska yhtäkkiä niitä on 5. Aiemmin se 35 ei kadonnut mihinkään, nyt se yhtäkkiä katosi ja mä en saa yhtään rahaa näiltä mun asiakkailta, et niinku... Mihin ne rahat menee? Ehkä mä menenkin sen sijaan, että mä menen nukkumaan. Mä etsivät tässä rahaa, mani, metsätte rahaa, mä oon konkurssissa, kukaan ei maksa mulle mitään. Jäpät tulee siihen tiskille tilaamaan kamoja, mutta kukaan ei anna mulle lanttia. Oi, tässä on näkymätön seinä. Tuolla on jotain, mä haluan kokeilla. Ei, mä pääse tästä. Täällä on jotain. Kristalli. Tuntematon kristalli. Voikohan näistä tehdä jotain rakennelmaa? Jaa, siinä on näkymätön lasi. Ja nämä kristallit on just näitä, että ne leijuu. Leijuvia kristalleja. No, laitetaan tämä kristalli tänne veteen tämän toisen kristallin kanssa. Ja katsotaan, olisiko täällä vaikka lisää kristalleja jossain, koska mun mielestä se on kovin normaalia, että täällä on yhtäkkiä kristalleja. Ahaa, siellä on kristalli taas. Metsin kristalli. Mitä nämä kristalleja tekee? Miksi täällä on kristalleja? Kaikki kristallit on tuntemattomia silleen. No se mä tiedän, että mulla on nyt 3 kristallia. Sininen, keltainen ja punainen. Levätkää siellä vesihauteessa. Mä laitan oven kiinni ja menen tutimaan ja toivon todellista ihmettä aamulla ton rahan suhteen, koska... Koska niin. Päivä 2. Oh, nice! Kelpaako tämä yksilö? Please, ei sen... Oi, se otti sen! Oi, kiitos! Okei, niitä kolikoita ei näe nykyään. Ehkä ihan hyvä, niin meitsi ei tarvitse hajottaa päätänsä siihen, että ne kolikot on joka suunnassa, kun ne heittää ne siihen, mutta... Yes, meitsi sai sen! Ja sitten mitä mä tarvitsen? Mä tarvitsen kaikkea. Ostappas tuo ja sitten toivotaan, mitäs. Siellä on joku asiakas. Mitä sä haluat? I need a dagger. Sä tarvitset daggerin, meitsi tarvitsee mani, joten hetki pienin aikkonen, daggeri is pian sun. Hetkonen, onks mä niitä kahvoja täällä? Please. Kultainen kahva. Tämä asiakas tulee rakastamaan tätä suoranaisesti. Kultainen daggeri, olkaa hyvä. Ui, se kelpasi! Nää asiakkaat on ihania! Level up! Peetu vie level? What?
Meitsillä on nykyään levelit ja kaikki. Ingots tehdään jotain oikein jämerää, jotain näitä. Okei, me ei oteta noita. Joo, me ei todellakaan oteta noita eikä näitäkään näin paljoa. Miten mä oon näin köyhä? Hei, kuka? One Hand Hammer. Odotapas nyt hetki, hammerineito. No niin, täältä tulee jos mä tällä kertaa onnistuisin tässä hammerissa. Pädäppä. Bronze Hammerhead. Ja sitten tämä, niin nyt se on oikein. No niin! Here you go! Oi, nää asiakkaat on ihania. Ihania asiakkaita. Ne ymmärtää mua, ne antaa anteeksi mun hitauden. Mä tartten todella paljon näitä baareja. Mutta kun mulla ei ole... Oi, mä saan 3 baaria. Mä saan jopa peräti 3 baaria. Mitä sä haluat? I need a great sword. No sun onneksi mä just tilasin tukusta vähän näitä baareja, joka meinaa sitten sitä, että no okei, tää lappukin haluaa nuotioon. Mut joo, mä tilasin näitä just ja. Oopopopo. No jos me ei vaikka laittais miekkaa pöytään, vaan miekka asiakkaalle. Noin, tämähän menee kuin leikki, vaikka täällä on välillä miekka pöydässä. Ole hyvä! Thank you! 8. Mitä ihmettä? Mä annoin sulle ison miekan sanoa, että mulla on vaan 8 killinkiä. Mulla ei riitä rahat, mulla ei ole enää baari. Mulla ei ole enää mitään. Mulla ei ole varaa tehdä näitä. Ei mulla ei ole varaa. En mä voi tehdä sulle hammeria, kun mulla ei ole rahaa. Saako näistä rahaa? Metsi tarvitsee rahaa nyt. Metsin kristalli. Pystytkö ottaa vaikka kristalli? Mulla ei oikeesti ole mitään. Ota se kristalli. Ota se ja häivy. Please. Metsi on konkurssissa. Mistä mä saan mani? Palakaa. Käristykää. Mun pitää tehdä jotain superkristalliaseita nyt. Tämä on painajainen. Ei 8 hilulla saa sitä asetta, häivy kaupastani. Hush! Metsillä ei ole mani, häivy! Hei, soturi siellä, please anna metsille mani. Please anna mun mani. Anna, metsi on köyhä. Tuu asiakkaaksi, tilaa jotain todella halpaa, tai anna mani. Metsillä ei ole varaa tehdä mitään. Mulla on 8 killinkiä, mä tarvitsen 10 killinkiä. Anna mulle vielä 2 killinkiä, please. Sun ihanat pinkit kulmakarvat ovat niin hehkaisevan kauniit miehelle. Voiks antaa mulle ne killingit? Hei, sinä sinihiuksinen nainen, harmaa hiuksia, mikä olet? Oh, älä töni mua. Mä tarvitsen mani. Mä en voi tehdä sulle aseita, jos et saanut mulle mani. Please, ymmärräks se mua? Sulla on kauniit valkoiset kulmakarvat. Please. Okei, kukaan ei halua auttaa mua. Meitsi on tuomittu. Ehkä mä suljen tän kaupan ja sanon sulle, että sori, kauppa on kiinni. Sä tulit tänne niinku vaikka kauppaan kiinni. Mitä sulla on opetettu niinku isona, että... Tai niinku pienenä, että jos lukee, että closed, niin se on closed. Häivy! Häivy! No okei, mene sitten sisään ja pysy siellä. Olen meitsin vahtina siellä. Hei, hyvää yötä, oli kiva tuntea. Meitsi menee masentumaan ja nukkumaan sängylle ja sitä rataa. Okei, se jäpä ei kyllä totellu mua, se on lähtenyt täältä. Eikä jättänyt edes tippiä. Tekö nyt on ilkeä siltä, että meitsi meni totaaliseen vararikkoon. Eli mitä tämä päivitys opettaa meille? Älä tuulaa turhuuteen, osta vain sitä, mitä sä tarvitset. Tää on oikeastaan aika hyvä päivitys. Tää niinku on vähän silleen opettavainen oikeaa elämää kohtaan, että jos sä tuhlaat, sä oikeesti menetät kaiken. Tässä on niinku vähän semmonen elävä todiste tässä mun tilanteessa tässä pelissä. Metsi on tuhlari. No joo, toivottavasti silti tykkäsit tästä
opettavaisesta jaksosta. Antakaa myös peukkua, tietokaa kanava, mennään taas ensi videossa, episode sitä rataa, moikka!